Tälläkin kertaa on puhuttava Ukrainasta, sillä Putinin Venäjän rikollinen ja raukkamainen sota Ukrainan kansaa vastaan jatkuu. Kaupunkeja pommitetaan, siviilejä, naisia, lapsia, vanhuksia tapetaan ja näännytetään. Meille suomalaisille on hämmästyttävää huomata, miten paljon yhtäläisyyksiä on Suomen talvisodan oman puolustustaistelumme vuosilta 39-40 ja tämän sodan välillä. Ensinnäkin, molemmissa tapauksissa hyökkäjänä on itsevaltiaan johtama Venäjä. Talvisodan aikaan se oli Neuvostoliitto, jota johti Stalin. Nyt se on Venäjä, jota johtaa Putin. Toiseksi, molemmissa tapauksissa naapurimaan hallitusta demonisoitiin. Silloinen Neuvostoliitto väitti, että Suomea johtaa kartanon herrojen ja teollisuusmiesten palveluksessa oleva sotahullu kopla. Ja nyt Venäjä väittää, että Kiovassa ovat vallassa natsit ja narkomaanit. Kolmanneksi, yhtäläistä on myös se, että silloin väitettiin, että rauhantahtoinen, rauhassa elämään haluava pienempi naapuri provosoi sodan. Silloin se oli Mainilan laukaukset, nyt se on Ukrainan muka aloittama tykistö tuli Itä-Ukrainassa ja muka lähettämät sabotöörit. Yhtäläistä on myös se, että Venäjän kansaa pidetään pimennossa ja sille syötetään mitä paksuimpia valheita. Samaa on myös se, että Venäjän johtaja, silloin Stalin, nyt Putin, luuli, että tämä on helppo, nopea sota, jolla naapurimaan johto vaihdetaan nukkehallitukseen. Ja tiedättekö, että yhtäläistä on myös se, että Venäjä tänä päivänä kiistää käyvänsä sotaa Ukrainassa, kyseessä on joku sotilasoperaatio, ja silloin 39 syksyllä Neuvostoliitto sanoi, että se ei ole sodassa Suomen kanssa, koska se on Otto Ville Kuusisen johtaman Terijoen hallituksen kanssa tehnyt sopimuksen, ja tämä Suomen kansanhallitus on pyytänyt Neuvostoliitolta apua. No sittenhän Stalin myöhemmin, kun oli tarve tehdä rauha Suomen kanssa talvisodan lopussa, heitti Otto Ville Kuusisen sinne historian roskakasoihin, mistä suomalainen kulttuuri- ja opiskelija-älymystö, eli tyhmyystö, eli taistolaiset löysivät hänet omaksi sankarikseen 1970-luvulla. Sota jatkuu. Ukraina käy todella sankarillista puolustustaistelua. Yhteistähän on myös se, että tämä sota on yhdistänyt Ukrainan kansan, aivan kuten talvisota yhdisti Suomen kansan, syntyi talvisodan henki. Ja tässä tilanteessa meidän muiden kaikkialta maailmasta, mutta varsinkin täältä lännestä Euroopasta, pitää antaa Ukrainalle lisää humanitaarista ja sotilaallista, siis kaluston muodossa, apua, jotta Ukraina voi jatkaa puolustustaistelua. Tämä hävittäjien tiimoilla tapahtunut sekoilu on aivan liikaa. Ensin Puola oli antamassa, sitten Puola oli antamassa amerikkalaisille ja ne oli antamassa. Nyt ei ole kukaan antamassa. Minä sanon jenkeille, Natolle, antakaa Ukrainalle ne hävittäjät. Joka tapauksessa rauhaan pitäisi päästä. Minä tietysti toivon sellaista rauhaa, jossa Venäjällä tulisi äkkiä uusi regiimi, joka lopettaisi tämän järjettömän sodan. Mutta todennäköisempää on, että Putin ei pääse maksimaalisiin tavoitteisiinsa, eli Ukrainan haltuunottoon, johdon vaihtamiseen johonkin nukkehallitukseen ja Ukrainan liittämisen Venäjään tai vähintään johonkin Venäjän kontrolloimaan liittovaltioon tai valtioliittoon. Näin ollen rauha syntyy jostakin minimitavoitteista. Minä ajattelisin, että rauha voisi syntyä siitä, että Ukraina ensinnäkin ilmoittaa, että se ei enää pyri NATO-jäseneksi, kuten se on kertonut olevansa valmis tekemään, edellyttäen, että, ja tätä myös kannatan, että taataan sen
suvereniteetti ja koskemattomuus. Eli USA:n, Ranskan, Britannian, Saksan, Kiinan, näiden pitäisi taata Ukrainan koskemattomuus. Silloin Ukraina voisi kehittyä vauraana, puolueettomana valtiona, eikä sen tarvitsisi pelätä Venäjän hyökkäyksen uusiutumista. Jos näin tehtäisiin, niin mestarivalehtelija Putin tietysti väittäisi, että tässä näitte, että tarkoitus oli torjua Ukraina NATO-jäsenyys, ja nyt kun Ukraina siitä luopui, niin nyt hän saavutti tavoitteensa. No tästähän tässä sodassa ei tietystikään ole kyse, vaan kyse on Ukrainasta, ei NATOsta. Mutta tällainen rauha voisi ehkä pelastaa Putinin kasvot, ja kun hän on mestarivalehtelija, niin hän pystyy sen ainakin omalle kansalleen voittona myymään. Natosta sanon ihan lopuksi, että on mielestäni harhaista keskustella siitä, että jos Suomeen Venäjä hyökkää, niin tuleeko se NATO vai ei. Ei se NATO-jäsenyys ole siinä. Se NATO-jäsenyyden idea on siinä, että se muodostaa sellaisen pidäkkeen, sellaisen kynnyksen, että Venäjälle ei tulisi mieleenkään painostaa Suomea sotilaallisesti, ahdistella Suomea, puhumattakaan hyökätä tänne. Moi.